Hyvää kesälomaa kaikille siellä, ketkä nyt katsotte tätä videoa. Eli joo, mä meinasin nyt tehdä tämmösen nopean videon, että kesälomakuulumiseen. Mitä mä en tehdä kesälomalla? Miten mun kanavalla menee? Miten mulla meni koulussa tänä vuonna? Ja niin. Mutta eiköhän heti aloiteta. Eli ekana on se videojuttu. Eli mä en tehdä nyt kesälomalla paljon enemmän videoita. Paljon enemmän. Tai no, miten te haluatte? Pistäkää kommentteihin, että kuinka paljon viikossa ja mitä videoita. Ja koittakaa olla niinku omaperäisiä. Kun esim. Mähän tein se 24H leikkimekki-video. Mä ite keksin sen. Tai no en mä ainakaan nähnyt ketään, kuka olisi vielä tehnyt sitä niin ennen mua. Mut siis laittakaa kommentteihin jotain, mitä te haluaisitte. Mitä te haluaisitte mun videoilta. Mitkä olisi hyviä videoita. Koska tyypit olette nyt paljon puhunut esim. Vaikka sitä, että kun mä pistin siihen mun videoon vähän niinku, miten se nyt sanoo, niinku nopeasti sanottuna filteri. Se niinku, siinä on niinku väreä täällä, näin tälläin. Tyypit ette ole tykännyt siitä. Okei, mä ymmärrän. Mä ite tykkään, mutta te ette näköjään tykkää. Mä voin jättää sen tästä lähtien pois, koska mä tahan tehdä sitä, mitä te tykkäätte. Tai no, mistä te tykkäätte. Ja joo, sit mä en myös tehdä kesällä paljon enemmän live-striimejä, koska tyypit olette tykännyt niistä ihan hirveästi. Siis oikeesti. Mä olin niin hypeessä, että oikeesti, onks nää niin hyviä? Kerran se sai silloin, kun mä tein vähän aikaa se live-striimin 130 katsojaa. Ja se on mulle tosi paljon. Koska silloin kun mulla oli 200 tilaajaa, mä tein live-striimiä. Mulla oli 10 katsojaa. Sitten kun mä teen seuraava live-striimi, 130 katsojaa. Siis tää on niin hienoa. Mut siis oikeesti mä aion tehdä näitä lisää. Tällä kertaa mä en oo ehkä yhtään pelaamassa. Koska mä tahan jutella teidän kanssa. Te tykkäätte siitä, koska aina kun mä alan pelaa jotain, niin tyypit lähtee siitä livestä. Varmaan sen takia, että jotkut ei vaan tykkää jostakin peleistä. Koska jos mä juttelen teidän kanssa, niin te tykkäätte ihan varmasti kaikki siitä. Et niinku sit ei mitään semmoista, että älä please pelaa Crowtopia, älä please pelaa Overwatchia, älä please leiki Petsällä. Niin että, joo, mä en ehkä jutella teidän kanssa. Pitää Q&A:ta, näin, ja mitä muuta, saatte päättää. Pistäkää vaan kommentteihin kaikkia ehdotuksia, mitä mä voisin tehdä kesälomalla, koska pistäkää vaan niin monta kommenttia sinne. Kaikkea mitä haluatte. Mä otan kaikki toiveet esille. Ja sitten, onks mä mennyt hyvin vitosluokka? Mä voin sanoa, että on. Kattokaapa tää mun todistus. Elikkä vitosluokka. Käyttäytyminen on saavutettu osittain. Sitten kaikki muut on saavutettu, paitsi musiikki ei ole saavutettu. Mä tiedän tämän syyn, koska ite en tykkää niin paljon musiikista, mä en ollut niin aktiivinen siellä ja sitten mä oon jutellut paljon kavereiden kanssa. En oo keskittynyt siihen niin paljon, koska en mä tiedä, mä en vaan ite tykkää kovin musiikista. Koska musiikki ei auta mua koulusta, mä en tee musiikilla yhtään mitään, niin se on vähän niinku. Mut siis mä en saa vielä numeroita tästä kokeesta, en tiedä miksi. Mulla on vaan nää ihmeen saavutettu. Tai sit se on vaan Jyväskylässä jo näin, en mä ihan varma. Siirretään vuosiluokalle 6 ja alkaa tolloin. Ja ne ketkä heti tuolla sillä että oikeesti metsä vasta 6, mä menen 9. Joo, musta se ei oo oikein, että te tuutte haukkuun nuorempia, koska te ootte joskus ollut ihan sama ikäisiä, että mä en vaan ymmärrä mikä idea siinä on. Joo. Ja sit vielä, mitä mä aion tehdä kesälomalla. Kesälomalla mä aion uija, jos on lämmintä vettä. Jos on kylmää vettä, niin en ehkä. Mä aion olla kavereiden kanssa ulkona. Ulkona on kiva olla, mutta siis meillä vielä hyvää jalkapalloa, niin se on vähän surullista, että pitää aina mennä kavereille. 3. Tehdä live-striimejä. Mä aion tehdä live-striimejä ihan hullusti. Te tykkäätte oikeesti niistä. 4. Mä aion tehdä videoita, koska videot on nyt se yksi parhaimmista jutuista tai asioista, mistä mä tykkään tällä hetkellä tosi paljon. Mä tee mitään muuta tällä hetkellä, kun teen vaan videoita, koska se tuntuu siltä, että se on hyvä. Mä tykkään tehdä videoita, koska ei mulla vaan mitään muuta tässä ole, koska en mä harrasta mitään mitään urheilua tai mitään. Totuus! Mä oon aika läski. No ei vaan. Mut kyllä mä en harrasta mitään. Mä tykkään tehdä YouTube-videoita. Tää on vaan se juttu tällä hetkellä. Ja sitten 5. Aion olla
koiran kanssa. Meillä on nyt koira nimeltään Hessu. Mä voisin muuten esitellä sen teille, koska mä en ole vielä esitellyt Hessua teille. Ja mä voisin tehdä sitä joskus esittelyvideon, mutta esitelläänpä Hessu nyt tässä nopeasti. Hessu! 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 Sä pääsit videolle. Sano moikka YouTubelle. Ai jaa. No, tää on kuitenkin Hessu. Espanjan vesikoira. Hessu on se maailman parhain kaveri. Ai, okei. Mä en sitten häiritse sua. Moikka. Hessu oli näköjään tällä hetkellä nukkumassa, et sitä ei voinut kovin häiritä. Mut nyt näitte kuka on Hessu. Mut jos haluatte lisää tämmösiä kuulumisvideoita, niin kertokaa taas kommenteissa, miksi tämän täytyy kertoa kaikkea, miksi. Mä vaan tahon, että te nyt puhutte jotain kommenteista tai kirjoitatte sinne jotain. Mut siis jos haluatte näitä lisää, niin pistäkää like. Ja jos ette halua, pistäkää dislike. Ok. Tehdään tämmönen. Dislike, jos ette halua, like, jos haluatte. Itse ainakin tykkään tehdä tämmösiä kuulumisvideoita. Vielä ennen kuin tää video loppuu, käykää tsekkaa semmonen kanava kuin Katte. Sillä on ihan hyviä videoita. Se on hyvä tyyppi. Se on hyvä tyyppi oikeesti. Ja se videot on niinku hyviä. Mä vaan tykkään niistä. Ne aiheet on hyviä. Sit se tekee hyviä vlogeja, jne. Kannattaa käydä tsekkaan. Mä voin näyttää sen tässä. Ja mä laitan linkin sitten deskiin, jos ette jaksa kirjoittaa, että Katte. Niin mä pistän nyt linkin deskiin, että tsekatkaa sieltä. Elikkä tämä poju on Katte. Tää tekee ihan hullun hyviä videoita. Mä tykkään. Mut joo, kiitos, että katsoitte videon. Nähdään seuraavassa videossa. Ja vielä hyvää kesälomaa kaikille. Ootte oikeesti ihan parhaita. Se ois moro. Sit mennään! Grillaa, grillaa, grillaa.